Uman ja Saran tuloksen, eli se oli 0 rata, aika 35.52 ja tässä vaiheessa Sara ja Uma kolmanneksi tällä 0 radalla. Medien ensimmäisen ryhmän jälkeen tuloslista näyttää seuraavalta. Medestä tehtiin 3 puhdasta nollaa, joista nopein oli Sanna Aholalla ja Stellalla, toiseksi nopein Anu Rajaheimolla ja Pudilla ja kolmantena Anu Hyyrinmäki ja Mila. Ja makseissa vuoroon 525 Border Collie Spirit ja Jonna Palmu Helsingin agility-urheilijoista valmistautuvat 527, 528, 529 Tiialle ja Lakille hylky. Kaiken kaikkiaan tuosta Medien ensimmäisestä ryhmästä saatiin 14 tulosta ja loppujen koirakkojen suoritus ajautui hylkäykseen, eli varsin haastavasta radasta on kyse. Ja Mineissä menossa tällä hetkellä numerolla 9 ja hetken kuluttua maaliin Tampereen seudun koirakerhon Tuija